No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnon aika taas jälleen ja me lähdetään liikkeelle tästä pakasta. Ja sitten sen jälkeen meillä on tämä meidän merenneitopakka, Mermaid Tarot. Näillä mennään. Sieltä tuli arkkienkeli Mikael, kun me leikattiin pakka. Kiitos, kiitos, kiitos. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tähän hetkeen? Meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Matkalle antautuminen. Päästä kontrollista irti. Ja pidättää onnen energia yllä. Ihana. Ihana. Siellä on transformaation perhoset. Ja nautin matkasta. Tässä on ihan semmoinen hirtetty kortin meininki. Osittain. Nyt pitäisi antautua. Antautua nauttimaan matkasta. Kyllä siellä on kartta ja kompassi mukana. Kartta ja kompassi. Siellä ollaan kuin hallitsijatar konsanaan luomassa. Luomassa maljojen kuningas. Oletteko yllättyneitä? Hallitsijatar. Oikeudenmukaisuus. Miekkojen lähettäjä. Miekkojen ritari. Maljojen ässä. Ihan mieletön. Maljojen kutonen. Sauvojen ysi. Jes. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Ei muuta kuin uusi elämä. Tervetuloa uusi elämä. Tuleekohan siitä tämän tulkinnan otsikko? Mä en tiedä sitä vielä, mutta sä tiedät jo. Me tultiin lokakuun lopussa meidän pimennysten ajan yli. Eli mä tarkoitan siis sillä sitä, kun meillä oli lokakuussa sekä auringonpimennys, ja sitten meillä oli vielä lisäksi kuumpimennys, osittainen kuumpimennys. Ja sepä olikin aikamoinen portaali, nämä kaksi yhdessä ja peräkkäin. Se oli niin kuin jotain niin isoa, että se melkein veti ihan sanattomaksi välillä. Ja mulla oli siihen aikaan esimerkiksi menossa yksityistulkintojen tekemisen vaihe. Ja kuinka valtavan muutoksen äärellä me kaikki ollaankaan. Plus sitten kaikki se kipu ja kärsimys, mitä ihmiskunta globaalisti on kokenut ja kokee tällä hetkellä.
Ja se pimennysten aikainen portaali, semmoiseksi mä sitä sanoin, ne viikot, niiden pimennysten välillä ja vähän ennen niitä ja niiden jälkeen, niin se oli niinku sellainen ajanjakso, että se oli niinku täynnä semmoista tornikortin energiaa. Ylä- ja alamäkeä ja loppuja ja uusia alkuja ja niin edelleen. Eli vaikka se on ollut tätä, tämmöistä niinku mutkittelevaa polkua, niin vaikka tämä polku on ollut välillä mutkainen, mutta keskity silti jumalallisuuteen, pyhyyteen, luottamukseen, vaikka tämä transformaatio on käynnissä ja se on aika hurjaakin välillä. Keskity tähän ja uskoon kauniista tulevaisuudesta. Se on se juttu. Me ollaan niinku done niiden asioiden tekemiselle, jotka pitää meitä alhaalla, matalissa värähtelyissä. Me ollaan done niiden asioiden kanssa, joilla ei ole enää arvoa tai paikkaa meidän elämässä. Me ollaan done niiden asioiden kanssa, jotka vaan ikään kuin jotenkin niin kuin kelluu meidän elämässä. Se on niin kuin, ei enää. Tämä energia on siis, tämä on niin valtavan kaunis ja tämmöinen älyttömän kevyt, ihana uusi kevyt. Eli me itse niin kuin aktiivisesti toimimalla, täällä miekkojen ritari, näiden meidän omien oikeudenmukaisuus, meidän todellisten tekojen, oikeiden tekojen avulla, me murtaudutaan ulos kaikesta sellaisesta. Me liikutaan eteenpäin, kollektiivina. Katsokaa nyt tätä energiaa. Ensin täällä on tämä. Se raskas kivireki perässä vedettävänä. Ja sitten se muuttuu niinku tällaiseksi. Oikeudenmukaisuuden ja oikeudenmukaisten arvojen aika. Kaunista, eikö olekin? On hyvän tahtoisuuden, hyvän tahdon aika. Me liikutaan niin kuin todellakin eteenpäin. Mutta täällä on paljon juttuja, täällä on paljon asioita, täällä on sitä tavaraa niin sanotusti, jonka kanssa ihmiset joutuu olemaan tekemisissä ja kamppailemaan. Se voi olla työura. Raha-asiat, jotain sen tyyppistä. Jotain sen tyyppistä joka tapauksessa, että siinä on niin kuin jotain semmoista jokapäiväisen kamppailun näkymää. Jotain sen tyyppistä, jokapäiväinen kamppailu. Tai sitten se voi olla tietenkin jotkut on tekemisissä rakkausasioiden kanssa, jotka on vähintäänkin vaikeita, niin sanotusti. Ja tässä nyt näkyy tällainen irrottautuminen, irtaantuminen. Hyvin, hyvin kaunis sellainen. Ja ollaanhan me niin kuin muutenkin taas tässä syksy- ja talviajassa liikkumassa kohti talvea, jolloin on aika
talvella meidän on niinku aika saada kaikki valmiiksi seuraavaa kautta varten. Talvi ei suinkaan ole niinku passiivisuuden aikaa, vaan silloin valmistellaan seuraavaa kautta. Eli meillä on niinku, meillä alkaa olla oikea aika alkaa laittaa kaikki valmiiksi tulevaa varten. Ja me suljetaan yksi sykli nyt. Sittenhän se tilanne on niinku se, että se Pluto on nyt toistaiseksi vielä Kauriissa. Siellä meidän rakkaan opettajan energioissa, joka on se opettaja, joka opettaa meille, että meidän täytyy syödä ne meidän vihannekset ja meidän täytyy mennä ajoissa nukkumaan. Se on siellä vielä, mutta se liikkuu nyt jo sentään eteenpäin. Se on lakannut perääntymästä. Ja sitten nyt tammikuun lopussa, tulevan tammikuun lopussa me liikutaan pois Kaurista. Ja siinä vaiheessa suunnilleen me koetaan ikään kuin semmoinen vedenjakaja. Vedenjakaja-tyyppinen energia. Niin, tai sitten se voi olla niinkin, että sä koet sen nyt, sen vedenjakajan. Ja sitten seuraavat 3 kuukautta tulee olemaan niin kuin marras, joulu, tammi. Tulee olemaan niin kuin tavalla tai toisella sitten sen seurauksena niin asioiden puhdistamista ja poistamista ja selvittämistä ja loppuun saattamista ja tämän tyyppistä. Sille, että sä niin kuin puhdistat pois asioita, sä selkeytät. Ja niin, että se, niin kuin se haluttu muutos tapahtuu nyt marraskuusta tammikuun loppuun välisenä aikana. Ja monet teistä on laittanut aikaa ja eforttia joihinkin asioihin. Ja tässä on niin kuin vähän sellainen tuntuma, että vaikka sä oot niin tehnyt, niin sitä ei ehkä ole kuitenkaan arvostettu. Onko sitä jotenkin niin kuin pidetty itsestäänselvyytenä tai muuta sen tyyppistä? Et onko se sitten työjuttu tai joku oppiläksy, se on maljojen kutonen, oppiläksy menneestä elämästä. Se voi olla ihmissuhde, se voi olla mitä vaan. Juurikin kun se meidän Saturnus on siellä. Eli se Pluto on siellä Kauriissa. Jollekin tässä on niin kuin sellainen tuntuma, mutta ei kaikille välttämättä. Ja ne, joille tässä on sellainen tunnelma, niin tässä on niin kuin ikään kuin herännyt nyt sellainen kysymys, että mä tarkastelen tätä mun totuutta, että miksi mä teen tätä kaikkea? Miksi mä teen tätä? Sehän on niin, että no, me tehdään sitä itse asiassa ihan itse. Me ollaan itse niitä usein, jotka niinku pidätellään itseämme. Me ollaan niitä, jotka jää jumittamaan ja me toivotaan, että asiat muuttuu paremmiksi. Tai että me ajatellaan, että ne muut ihmiset jollain tavalla niinku alkaakin huomaamaan meitä tai alkaa arvostaa meitä tai jotain sen tyyppistä. Ja sitten me jotenkin huomataan, että no, ei ne kyllä itse asiassa ole alkamassa. Ei ne ole alkamassa. Ei se ole tapahtumassa. Se totuus on sen aika ja oikeudenmukaisuuden aika. Yhteisen jakamisen aika. Tasavertaisuuden aika. Ja tässä on uusi mahdollisuus tulossa. Maljojen ässä. Tässä se on sun luona. Tämän maljansa kanssa.
Tässä on meillä härän energia ja sitten meillä on vaaka. Tämä on Venus. Joten tämä on pyhä feminiini energia, joka koskee uuden päivän nousua. Sun ajan panostamista johonkin parempaan, niin et ei ole kyse ihmissuhteesta, joka ei arvosta meitä enää. Tai siitä, että muut pitää meitä tai meidän tekemisiä itsestäänselvyytenä. Oli ne sitten meidän kollegoja tai esimiehiä tai mitä tahansa. Ja mulla on sellainen olo, että otetaan pari korttia. Mulla on semmoinen olo. Mä en sano mitään ennen kuin me on otettu täältä pari. Hallitsija. Lanttien kutonen. Vielä kiitos, lisätietoa. Kiitos, kiitos, kiitos. Kuu. Kyllä, kyllä, siellä sä työstät tätä asiaa. Tää tuntuu niinku melkein siltä, että kun siellä on tää varjo, kuu, ja tää sun työstäminen, ja sä et välttämättä ihan niin kuin luota ittees. Siellä on niin kuin sitä itsevarmuuden puutetta. Et tässä ei niin kuin välttämättä ole järkeä. Tässä transformaatiossa kuolema, uudelleen syntymä. Skorpionin aika. Eli skorpionin aikana. Okei. Se, mitä nyt tapahtuu, niin siinä ei välttämättä ole järkeä ennen kuin tämä skorpionin aika on ohi, rakastavaiset. Vau, skorpioni ja kaksoset. Kaksoset jousimies. Kaksoset on jousimiehen vastakkainen merkki. Jousimiehen pari. Se, mitä nyt tapahtuu, ei välttämättä, siinä ei välttämättä ole järkeä, ennen kuin me astutaan skorpionista jousimiehen aikaan. Totuus paljastuu. Joo, totuus paljastuu. Eli älä ihmettele, jos siellä on vielä. Tuleeko vielä lisätietoa? Joo, maailma. No huhhuh. Kyllä se näin on. Siis suuria arkanoita vielä sitten, kun vielä kysytään lisätietoa. Tämä on todellakin tämä sykli vaihtumassa nyt. Jousimiehen aikaan jollekin teistä. Se on niin kuin jotain sen tyyppistä, että tätä se oli. Tästä se johtui. Ja tämän takia kaikki tapahtui. Että okei, no nyt mä ymmärrän. Tyyppisesti. Tässä on nyt sellainen tunnelma. Tämä on joko kollektiivista tai sitten tämä on myös joillain meistä ihan henkilökohtaista, että
ihmisille niin kuin tavallaan tulee mitta täyteen sitä, että heille tulee jatkuvasti mitta täyteen, jos sitä voi silleen sanoa. Tulee niin kuin sellainen olo, että miksi mä teen tämän kaiken? Mä teen tämän kaiken, tämän. Mutta miksi mä teen tämän kaiken? Sinne sukelletaan. Miksi mun on niinku tarpeellista ryntäillä tämän tyyppisesti, kun mä joudun ryntäilemään? Esimerkiksi niinku sen tyyppisesti, että mä annan kaikkeni ryntäilemällä työssä, jossa mua ei edes arvosteta. Tai mitä tahansa sen tyyppistä. Että niinku miksi? Miksi mä teen tätä? Miksi mä teen tätä? Eikä siihen ole välttämättä vastausta. Mutta toksisuudesta siellä päästetään irti. Alkaa uusi aika. Siellä tarkastellaan omia ystäväpiirejä, ihmissuhteita, niitä ympyröitä, joissa me niin sanotusti hengaillaan ja vietetään aikaa. Ja siellä päätetään, rakastavaiset, siellä päätetään, että me halutaan olla sellaisten ihmisten kanssa tekemisissä, jotka tsemppaa meitä, jotka kannustaa meitä, jotka kuulee meidät ja näkee meidät. Tämä pyhä feminiini on sitä itsestä huolta pitämisen energiaa. Ja tämä. Tämä on niinku sen tyyppistä, tässä tulee semmoinenkin olo, että älä luovu siitä kaikesta hyvästä. Älä luovu siitä kaikesta hyvästä. Älä ainakaan sen ei niin hyvän vuoksi. Älä luovu siitä hyvästä sen ei niin hyvän vuoksi. Älä luovu siitä hyvästä. Tässä haetaan uutta suuntaa, ikään kuin niinku uudelleen. Tässä haetaan uudelleen suuntaa ja uudelleen linjaudutaan sen kanssa, mikä on hyvää sun elämässä. Uudelleen linjaudutaan niiden asioiden kanssa, joita me halutaan laajentaa. Niiden, mitä me halutaan lisää. Koska niin maailman kaikkeuskin toimii. Ja sitten niin kuin toki tässä meidät kutsutaan istumaan ja olemaan enemmän tässä meidän pyhässä feminiinienergiassa. Että me pidetään itsestämme huolta, että me pidetään toisistamme huolta. Että me ollaan ystävällisimpiä toisillemme. Palvelustyö, hyväntekeväisyys, kaikki sen tyyppinen. Tämähän on tämä sauvojen ysi, uupumisen energia. Te muistatte siinä perinteisessä tarotpakassa, niin silloin side otsalla, otsan ympärillä, ja se on niinku ihan loppu. Se nojaa yhteen noista sauvoista. Et miksi mä teen tämän kaiken? Eli tämä tulkinta on herätys sinulle. Herätys. Jossa on kyse parantumisesta, viisaudesta, transformaatiosta.
joka on meneillään just nyt tässä ajassa. Kuinka sä haluat viettää päiväsi? Mitä tehden sinä haluat viettää päiväsi? Mitä tehden sinä haluat viettää elämäsi? Kuinka sinä haluat sen elää? Ja jos sä et tee niitä asioita nyt, niin miksi et? Aatteletko sä, että ne asiat jotenkin taianomaisesti itsekseen katoaa? Miltä mun elämä näyttää? Eli miltä se näyttää, kuinka mä elän mun päivät? Koska se on mun elämä. Jokainen yksittäinen päivä. Ja päivä päivältä ne on yhtä kuin mun elämä. Tätä me nyt mietitään. Ja tehdään suuria muutoksia. Ihan valtavan suuria. Todella suuria muutoksia. Kuolema, maailma. Suuria päätöksiä. Rakastavaiset. Ryhdytään oman elämän johtajiksi. Me otetaan meidän oma elämä haltuun. Näyttää hyvältä. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Ihan valtavan suuri kiitos siitä. Ja ihanaa alkanutta viikkoa teille kaikille. Ja kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana rakas valo, siitä, että sinä olet siellä. Kuullaan ylihuomenna taas. Moikka!